Moikka! Tervetuloa suomalaisten neulepodcastien joulukalenteriin luukkuun 18. Mun nimi on Kaisu ja mulla on oma podcasti nimellä Raisun lankafarmi. Ja mä olen nyt vähän kipeä, eli normaalisti en kuulosta ihan tältä, mutta koska mulla on huominen luukku, eli teen tätä nyt edellisenä päivänä, niin ei auta nyt muu kuin kuunnella mun kähinää, vaikka se on kyllä varmasti vähän rasittavan kuulosta, koska ei oikein kunnolla ääntä lähde. Jos nyt kaikki on mennyt suunnitelmien mukaan, niin liitin tuohon alkuun semmoisen nopeennetun videon siitä, miten tein tommosen joulupalloista kootun kranssin kuumaliimaa käyttäen. Ja näytän senkin sitten jossain vaiheessa, olen tehnyt niitä oikeastaan 2. Ja pistin siihen sen video ihan vaan sen takia, että jos jotakuta vielä kiinnostaisi tehdä semmonen, niin nyt ehkä vielä kerkeis, ellei ihan hirveästi ole leivottavaa ja siivottavaa, koska toi ei loppujen lopuksi kauheasti vie aikaa, ja nyt ainakin meidän tuossa lähitokmannilla on noi joulupallot ja joulukoristeet tarjouksessa, niin tonkaan hinnaksi mitä tuossa ekassa videossa tein, niin ei tullut sit 12 € kaikki ne enkelityttöineen kaikkineen, eli sille ei tullut niin hirveästi kuitenkaan hintaa. Eli jos tykkää viedä vaikka sit jollekin tuliaiseksi kukkasen sijasta, niin tommosen voi viedä vaikka sitten tuliaisiksi. Nyt esittelen heti alkuun tämän tämmösen, minkä mä olen tehnyt. Eli siis, tai no alustan sen verran, että oon nyt tänä jouluna joutunut ihan hirveästi tekemään piparkakkujuttuja, tai joutunut, mutta lapset ovat jotenkin olleet kauhean innokkaita, ja olen tehnyt piparkakkukarusellia, panssarivaunua, piparkakkutaloa, majakkaa, ainakin näitä edellä mainittuja. Itse en ole ihan hirmu innokas, siis olen yleensä tehnyt aina piparkakkutalon jouluksi, mutta en ole kauhean innokas. Jollain tavalla se siinä joulukiireessä käy hiukan hermoon se väkertäminen, ja sit mua harmittaa jotenkin kaikki nämä sokerivalumat, ja sit se, että se on vähän harmi, kun jos käyttää sulatettua sokeria, niin sit se tavallaan se maistuu vähän, ei se maistu niin hyvältä se lopputulos. Mutta kuitenkin olen sitten lasten mieliksi tehnyt nyt aika paljon kaikkia piparijuttuja tänä jouluna tai joulun aikana. Mutta näytän nyt tämän, minkä ihan itseäni varten sitten tein. Eli tää on ihan minua itseäni varten. Ja pian esittelen myös, että mistä. Eli olen tehnyt tämmösen majakan. Ja nyt tässä vähän huonosti näkyy, siellä on on ostanut sitten tommosen LED-käyttöisen tuikun. Ja se sit palaa aina muutaman tunnin päivässä. Siellä se tuikuttaa. Täälläkin on oikeastaan sellainen näin korkea kynttilä, mutta se ei kyllä näyttäisi videolla kauhean hyvin. Ja tää nyt ei mikään huippuluomus ole. Mä taidan siirtää tämän tohon suojaan, koska täällä alkoi sataa lunta, niin ehkä on pieni mahdollisuus, että tää ei romahda täällä, koska en tosiaan mitään muiden piparkakkujuttuja olisi uskaltanutkaan ottaa tähän ulos lasten juttuja, koska jos olisi rikkonut ne, niin voi olla, että olisi tullut sanominen. Mutta nostan nyt tämä äkkiä tohon pois. Esittelen pian, mistä kirjasta tämä on. Noin. Nyt on majakka turvassa, tai turvassa, mutta ainakin tuolla laavussa nyt tämän lumisateen suojassa, ettei se nyt ihan hapertuisi. Ja oon tehnyt vähän tänä vuonna testingiä tosiaan näistä piparituista, ja se on oikeastaan tämän kirjan ansiota. Tämän piparkakkumaa-kirjan ansiota, jonka lainasin joskus kirjastosta, joskus joulukuun alussa tai vähän ehkä ennenkin. Oikeastaan mun ei pitänyt sitä lainata, vaikka ihastuin kyllä siihen, kun Tuomossa Laika taisi olla lainannut sen ja esitteli näitä
juttuja täältä ja kyllä ihastuin, mutta ajattelin, että mä en jaksa ruveta noita vääntämään. Mutta sitten jotenkin vahingossa, kun oltiin käymässä kirjastossa, niin lapset pongas tämän kirjan sieltä hyllystä ja oli, että joo, me halutaan toi. Äiti, me lainataan toi ja mä haluan tehdä ton ja ton ja ton. Ja sitten olin siis pakotettu lainaamaan tämän kirjan. Siis oli kyllä ihan toisaalta vähän innostunutkin, mutta toisaalta myös hieman pakotettu. Ja tosiaan tästä kirjasta sitten poika halusi tehdä tämän panssarivaunun, niin kuin hän tekikin. Koristeli omaan tyyliin. Niitä mulla ei tosiaan ole nyt tässä, koska en uskaltaisi niitä raahata tähän ulos, ettei ne vaan mene rikki sitten. Ja sit tytär halusi tämän karusellijutun. Mut se tarvii kyllä myöntää, että tyttären karuselli, siis siitä tuli ihan, se pysyy kasassa ja näyttää ihan karusellilta, mutta ei se kyllä ihan täydellinen ole. Mutta tytär sen hyväksyi, joten sitten se on ihan hyvä. Ja nämäkin liittyvät myös piparkakkukokeiluuni. Eli tuosta samaisesta kirjasta on tämä. Nyt olenkin sen jo. Saatteekin haukata. Eli tämmönen, no tää ei nyt ole kyllä mikään kovin kaunis, koska mulla oli vähän aika kortilla silloin, kun näitä kasasin ihan muutaman. Ja sulatetulla suklaalla on nyt piparkakkutalo sellaista keskikokostakin tänä jouluna nikoonnut. Ja tässäkin on tosiaan käytetty suklaata, tummaa suklaata noiden palojen yhdistämiseen, ei kyllä kovin kauniisti. En tiedä, se suklaa on sinänsä parempi, että se ei maistu niin pahalta. Mut sitten taas toisaalta, niin se huono puoli on se, että se kestää kauemmin jähmettyä ja sitten jääkaappiin ainakin olen laittanut ne jähmettymään, sitten se jähmettyy vähän nopeampaa, mutta en tiedä, en uskaltaisi sanoa, mahtaiskohan mikään ihan jätti iso piparkakkutalo kuitenkaan sitten olla tosiaan välttämättä pysyä kasassa tuolla tummalla suklaalla, ei välttämättä pysyisi. Ja sitten kun olen käyttänyt kauheasti tosiaan vaivaa näiden osien tekemiseen ja ihmettelin vähän, että tämä näprääminen, eikä näistä tosiaan tullut mitään ihan viimeistään päällä kauniita. Ja sitten tajusin, että onhan tämä sama idea, voisi ihan soveltaa ihan siis niinku tavalliseen piparkakkuun. Ja sitten ei muutamia tämmöisiä, koska mun mielestä se ajatus oli hauska, että piparkakku on niinku tavallaan roikkuu tuossa niinku mukin kyljessä, vaikka kylläkin mukin kyljessä, niin toisaalta se on ihan hyväkin ajatus, että jos on vaikka semmoisia vieraita, että ei ole tarkoituskaan kattaa mitenkään pöytää ihan koreeksi, että ihan vaan just pienet glökit ja sitten siihen tommonen, tää on aika iso tämä piparkakku, mutta sitten voi ollakin vähän isompi, jos on vaan yksi. Mun mielestä näistä tuli kyllä ihan kivoja. Ja näitä ei ole tosiaan vaikea tehdä, eikä näihin meni niin tuhottomasti aikaa kuin noihin taloihin ja niiden onnistumisprosentti ei välttämättä ainakaan kaikilla on ihan viimeisen päälle. Nyt huomaan muuten, että täällä alkaa jo vähän hämärtymään ja mulla olikin pientä kilpajuoksua tämän ehtimisen kanssa, että oikeastaan mun piti jo eilen kuvata ja sitten tänään aamulla ja sitten tosiaan 3 maissa huomasin, että nyt on pakko, tai muuten täällä tulee liian pimeätä. Nyt huomaa jo, että on aika hämärän näköistä. Toivottavasti tää ei ole häiritsevää silti. Appiukko siinä tuli pari kertaa vähän häiritsemään tätä nauhoitusta. Muuten en nyt varmaan olisi maininnutkaan tästä, mutta koska tää nyt on niin ilmiselvää, että päivä on hämärtynyt sinä aikana, kun oli hiukan taukoa, jouduin tuossa kuitenkin hiukan katsomaan, että lapset lähti luistelemaan pappan kanssa ja sitten ne tuli takaisin just, kun olin saanut viriteltyä valot ja oli kuvannut 5 minuuttia ja ajattelin, että otetaanpas uudestaan tämä lähtö tästä, koska ei se ole kivaa, se on ikävää noita pätkittyjä versioita yhdistellä ihan hirveästi ja sitten saadaan ne just niinku synkkaamaan aika hyvin ne jatkopalat, niin ehkä helpompi näin.
Ja tähän ihan sivuhuomautuksena, koska olen oikein sivuhuomauttelija ja sivulauseisiin eksyjä, niin voisin sanoa, että niille, ketkä seuraa mun podcastia, niin olen päättänyt, että pidän semmoisen arvonnan sitten, jos joskus tapahtuu semmoinen ihme, että onnistuisin kuvaamaan mun podcast-jakson ilman yhtään taukoa. Tätä taukoa ei ehkä laskettaisi sitä 3 vartin taukoa, kun mulla tulee kännykkään tallennus, niin kuin maksimitallennusaika aina täyteen 45 minuutin kohtaan, niin sitä ei tietenkään tavallaan lasketa tauoksi, mutta jos joskus tapahtuisi semmoinen ihme, niin varmaan järjestän sitten siellä mun omassa podcastissa jonkun arvonnan, että kannattaa piipahtaa siellä, jos et ole vielä käynyt. Tällainen pieni mainospuhe tähän väliin. Mutta mainospuheet sikseen, koska nyt todella esittelen paremmin sen, mikä siinä alussa jo vilahtikin, mitä liimailin. Eli tämmönen ovikranssi, tai mikä kranssi tämä nyt onkaan, joulupallokranssi. Ja sen takia halusin, näitä on nyt ollutkin täällä Neule-podcastajien joulukalentereissa ainakin Tuin kutomassa, oli Laikan tekemänä, olikohan, vai mainittiinko se? Jos se taidettiin mainita, sitä ei taidettu näyttää, mutta kävi sen vilkuilemassa siellä Laikan Instagram-tilillä. Eli hänkin on tehnyt varmaan, olikohan jo viime vuonna tai edellisvuonna ehkäpä. Ja Koukuttajalla oli tässä podcastajien joulukalenterissa aikaisemmassa luukussa, olisi ollut toka luukku ehkäpä, tai 3. Niin oli tosiaan, hän oli ostanut jostain tämmösen. Mutta tää on tosiaan helppo itsekin tehdä, ja nyt otin tämän sen takia aiheeksi, koska ainakin meillä päin on nyt niin nämä joulupallot ja joulukoristeet ihan tuntuvassakin alennuksessa. Eli esimerkiksi tähän ostin Tokmannilta tarvikkeet, ja ne tuli yhteensä maksaa vain 12 €. Eli ei sinänsä pahaa, kun ajattelee, että tässä on nämä enkelitkin, nämäkin tavallaan teki siihen sitten, että nämä maksoi tavallaan tästä koko kranssista, niin nämä maksoi yhteensä 4 €. Ja mielestäni olikin hyvä, että en ole ostanut, koska harkitsin näiden ostamista jo aikaisemmin tuohon mun omaan kranssiin. Mutta ei sit raaskinut, koska olisikohan ne ollut 3 vai 4 € kappaleelta. Ehkä 3 € kappale olisi maksanut 6 €, ja jotenkin en sit vaan raaskinut. Mut ihan hyvä, koska sit tosiaan alennuksella nämä maksoi sit sai 2 4 €. Niin hyvä, että odotin. Ja tää on tosiaan, mä olen ihan H&M pahvilaatikosta lautasta apuna käyttäen tommosen piirtänyt pyöreän ympyrän, ja tän halkasin on 30 senttiä tämän uloiman. Ja toi sisäympyrä on jollain kahvitassilla siihen taiteiltu. Ja sit pistin jo etukäteen tämä. En tiedä, että tää tarvitsisi ehkä jotenkin vielä vahvistaa. Varsinkin, jos tätä nyt mennäis ulkona pitää. Koska tää pahvi ei tietysti se sit, jos se kostuu, niin tähän mun tarvitsee ehkä miettiä vähän jotain tähän. Tosiaan jotain vahvistusjuttua. Ja pistin tämän reijän jo siihen tavallaan aikaisemmin jo valmiiksi. Vähän kuuma. Sitten tosiaan kuumaliimalla näitä. Tää on tosi koukuttavaa tää kuumaliimailu, ja tää on tosi helppoa. Eli sinne vaan räiskin sinne ja tänne ja tonne. Ja en nyt tiedä, onko tää nyt mikään maailman hienoin, mutta mun mielestä tää on ihan kiva. Kivaa kyllä. Hopeisia palloja ei ollut enää saatavilla, että ne oli varmaan mennyt. Mut mun mielestä tähän, eka ajattelin vähän, että onko kultainen ja punainen vähän, mut ei. Mun mielestä aika kivat. Et en tiedä nyt, että jätääkö. Tää on kyllä aika hienoa, että ehkä tää jää meille, koska meillä ei ole mitään ovikranssia. Saattaa kyllä olla, että jätään tämän eteisen sisäpuolelle. Et kuitenkin tää on vähän enempi säänarvoilla sit tossa ulkona. Et voi olla, että raskit laittaa tätä ulos. Et laitan sen ehkä eteiseen. Siinä on semmoset ovenkahvat, mihin tää kyllä varmaan ihan hyvin sopii roikkumaan. Tämmönen. Ja toi kuumaliimapyssy on tosiaan lainassa mun appiukolta mulla. Ja se on kyllä tosi kivaa toi kuumaliimailu. Et mä olen yhtäkkiä huomannut, että mun tarvitsee kuumaliimata ihan kaikkea mahdollista. Et se on niinku vastaus kaikkeen, on kuumaliima. Et se on kyllä tosi kätevää. Ja tämähän mä oon tehnyt jo aikaisemmin. Tähän ostin ihan normaalihintaisia palloja silloin. Tää on vähän, tämä halkasia ei ole ihan sitä 30 senttiä. Tää on varmaan joku 26 senttiä ehkäpä.
Ja tässä on vähän tommosia diskopallon näköisiä joulupalloja ja kaikki on hopeisia. Ja sit vähän väriä sit ajattelin tällä punaisella tämmöisellä helminauhalla. Tääkin on sieltä Tokmannilta. Siellä on kyllä tänä vuonna mun mielestä siellä on aika kivoja tosiaan näitä joulukoristeita. Ja näistä sai tosi kivasti askareltua. Eikä tällekään sit tullut mitään ihan järkyttävästi hintaa. Silloinkin oli jotkut pallot jo alennuksella, kun ostin tosiaan tähän. Ja tää on tosiaan meillä keittiössä. Keittiössä sillä on jo paikka. Siinä se on ollutkin jo jonkun viikon varmaan. Niin tykkään tästä tosi paljon myös. Et yllättävän hieno oli myös tuo kultapunainen, vaikka ajattelin aluksi, että onko se kulta nyt vähän semmonen ei mun juttu. Eli jos innostuitte, niin kannattaa mennä nyt Tokmannille kipin kapiin. Ja varsinkin jos on toi kuumaliimapyssy jo entuudestaan, niin varsinkin sitten. En yhtään kyllä tiedä, että onko noin kauhean kalliita ostaa toi kuumaliimapyssy. Ei ainakaan noi liimapatukat ei ainakaan mitään hirveän kalliita ollut. Niin ei käy ostamaan, jos teillä kuumaliimaa on, niin ainakin katsastamaan alennuspallovalikoima lähikaupoistanne. Otan pienet. Oon ottanut jo toisen joulupiparin. Tunnustan. Kahvi on kyllä aika kylmää. Mulla on ollut vähän ongelmia maistamisessa tässä viime päivinä, koska olen ollut kipeä. Mutta toi joulupipari maistuu yllättäen ihan hyvältä. Et tänään tein lasagnea ja jouduin kyllä ihan mieheltä maistattamaan juustokastikkeet ja jauhelihakastikkeet, koska ihan oikeasti en kyllä maistanut niitä. Mut mies kehui, että oli kauhean hyvää mauttomalta kokilta kuulemma lasagne, että itsekin sitä söin, mutta ei kyllä tiedä, oliko se hyvä. Ehkä se sitten oli. Mulla on nyt vähän tämmöisiä ideoita näistä joulukoristeista, jos vaikka tiedän, että on vähän nyt myöhään. Mut jos ei nyt enää tänä vuonna ole halua tai aikaa tehdä mitään joulukoristeita, niin tästä voi ehkä ottaa ideoita sitten johonkin toiseen vuoteen tai muuten vaan katsella, että millaisia kaikkia on. Eli esittelen vaikka ekana nämä kauratontut. Tässä on rouvakauratonttu. Hänellä on siellä kulkunen päänsä päällä ja herrakin otetaan tänne. Otetaanpa herrakin. Nämä on tämmöiset hassut tontut. Tein näitä joskus oikein enemmänkin. Myyntiin asti tälleen joulun aikaan. Ja olen vähän kehitellytkin tätä ohjetta vuosien saatossa. Ja täällä on nykyään muovipussi täällä sukkahouseen sisässä, koska sit kuitenkin tää sukkahousuhan menee aika helpolla rikki, niin oon vähän sit kehitellyt sitä. Et periaatteessahan tää kauratontut on silleen maineeltaan, että ne sit vois vaikka ne kaurat syöttää sitten linnuille tai jollekin kenelle lystää, niin joulun jälkeen. Mut ite olen kyllä näitä säilytellyt, koska sit kun näissä on tää muovipussi sisällä, niin nää kyllä on mulla ainakin aika hyvin säilynyt. Et nyt nämä mä tein ihan vartavasten tätä podcastia varten nämä tontut. Ja nämä on oikeastaan aika hassuja, ei todellakaan mitään maalaisromanttisia. Ja tänä vuonna en enää innostunut näitä sen enempää tekemään, tein vaan nää 2. Että ehkä ensi vuonna kokeilen vähän jotain maalaisromanttisempaa tonttuakin, se voisi sopia ihan hyvin kanssa meidän olkkariin. Muistaakseni mulla on sellainen tiltakirja, missä on noita tonttuja ja joulupossuja ja sellaista, niin siitä kirjasta voisin ehkä ensi jouluna sit katsoa. Mut nää tosiaan tulee nyt tänä jouluna meidänkin tonne hyllyn päälle.
viime jouluna ei tainnut ollakaan kauratonttuja itsellä, koska sit kaikki meni, ne mitkä tein, niin kaupaksi. On aina neulonut nämä lakit. Ja tällä tyttötontulla on tommonen kimmeltävä kaulaliina. Tommonen vähän niinku tuubi huivityyppinen ja tällä herrakauratontulla on sitten tommonen, missä on tommonen reikä tossa. Ja sit pujotettuna tämmönen kaulahuivi. Tämmösiä. Ja nää on nyt aika helpolla. Nää on jostain jämälangoista. Oon tehnyt. Tästä tuli itse asiassa vähän pieni tästä herrakauratontun hatusta, mutta en lähtenyt tästä enää pienentää, koska aluksi siitä tuli liian iso ja sit purin ja sit vähensi vähän liikaa silmukoita, sitten siitä tuli vähän pieni. Mut ei se mitään haittaa, vaikka herrakauratontu on ehkä hiukan pieni hattu. Mut näitä on aika helppo tehdä näitä. Et oikeastaan muotoillaan ensin 2 tommosta palloa. Ja sit kieputetaan ne tosta kaulan ympäri silleen erikseen toisistaan. Ja sitten sukkahousu pussien päälle. Ja sit vielä toinen sukkahousu. Niin sit se varmasti on tukeva. Se pysyy. Noidenkin hatut olen kuumaliimalla liimaillut ja niin sitten ainakin pysyy. Ja sitten nostuin jossain vaiheessa näistä koristeista, että löysin, tai googlettelin tuolta Ravelryn puolelta, tai en googletellut, vaan Ravelryn puolelta etsein jotain kivoja amikurumeja ja jouluaiheisia, ja sitten löysin tämmöisen. Mielestäni tämä on todella söpö. Tämä ei ole kyllä ihan valmis. Tämä tonttupoika. Koska tällä puuttuu kädet. Eli tällä on nyt jalat on kyllä tehtynä. Ja kaikki. Tää on ihan kiva malli siitä, että tää päätellään sitä mukaan, kun tää tehdään. Ei ole sit lopuksi mitään kauheita päättelyhommaa, niin mun mielestä se on ihan kiva. Tää nyt näyttää vähän hassulta, koska tosiaan hänellä nyt ei ole vielä niitä käsiä lainkaan, mutta uskon, että hänestä tulee oikein kiva tonttupoika. Ja ehkäpä olen onnistunut saamaan tämän sit valmiiksi siinä vaiheessa, kun tämä podcasti video tulee julki, että ehkäpä olen saanut siihen pikkukuvaan jo otettua sen pikkukuvaa, missä tälläkin tontulla on kädet. Että no, se jää nähtäväksi, onko se siinä. Ja tää malli on tämmönen kuin Yester the Christmas Nome. Ja ihastuin tosiaan tähän tonttun. Olikohan se Ravelryn kautta? Nyt tarvitsee oikein ruvetakin miettimään, että löysiköhän tämän Ravelrystä vai jostain muuta kautta. Mutta kuitenkin. Kyllä varmaan Ravelryn kautta sen löysin. Ja ostin. Tää maksoi varmaan 6 € ja kyllä vähän sitä mietin, että raaskinko, koska näitä amikurumeja on tosi paljon kaikkia kivoja ohjeita, mitkä ei maksa mitään. Mut sit jotenkin ihastuin ihan täysin tähän, niin mulla oli pakko vaan saada tää. Ja tää on ollut kyllä tosi hyvä ohje, että annoin äidillekin tämän saman ohjeen sen takia, että vaikka hän ei kauheasti ehkä englanniksi ole kutonut tai virkannut, mut toisaalta kyllä ehkä jonkun verran silti. Ja sitten tässä on kyllä hyvät ohjeet ja on vielä kuviakin, sit kun on tavallaan sellaisia hiukan kiikkisempiä kohtia, niin on siihen sitten sellaiset kuvallisetkin ohjeet. Eli on kyllä tosi hyvä ohje. Suosittelen siis sitä tonttuohjetta, Jesteri. Ja sit mun piti tehdä tämmönenkin. Tää on ilmainen ohje. Ja tää on Little Muggles. Tosta se näkyy. Sivustolta. Ja mun äiti vinkkas. Tai oikeastaan hän oli tehnyt jollekin joululahjaksi tämmösen. Ja se oli tosi ihana. Ja sit mä ajattelin, että munkin täytyy tehdä tämmönen joulukuuseen. Tai ehkä useampikin. Mut saa nyt nähdä, että tuleeko se tänä vuonna joulukuuseen vai ehkä vasta ensi vuonna. Et ensi viikko näyttää, että miten asiat menee, että saisinkohan virkattua tämmösiäkin. Me tehtiin kyllä lasten kanssa joulukuuseen noita
niitä ei soodataikinasta, vaan siitä taikataikinasta, niitä koristeita, mitä kaikki on tehnyt. Ja kyllä meillä taitaa olla vähän vanhastaankin, tai onkin. Otin ihan pari tähän näytille. Tämmösiä. Nää ei nyt oo mitään semmosia oikein niinku huippu. Se oli väärinpäin. Ei nää mitään ihan huippu semmosia huolellisesti tehtyjä oo. Et itekin tein näitä muutaman lapset teki ja oikeastaan en pistänyt kauheasti näppejäni sinne väliin. Ihan sen takia, että ajattelee, että he saa ihan itse tehdä. Et vaikkei ne nyt olekaan ihan sit aivan täydellisiä, niin se on pääasia, että saa tehdä. Ja lapset kyllä oli tosi innoissaan. Meillä oli eilen sellainen askartelukerho. Oikeastaan varmaan 2 tuntia melkein askarreltiin kaikkea kivaa. Ja he oli kyllä tosi innoissaan siitä, että he kyllä tykkäsi. Ja sit rouva Silmosolmukin taisi vinkata tästä samasta. Myös tämmöisiä oli ajatellut tehdä, että tämmöistä olisi myös tosi kivaa tehdä joulukuusen. Pari tämmöistä neulottua sydäntä. Muistaakseni tääkin oli ihan ilmainen tää ohje. Tai olikin, en varmasti ole ostanut. Eli tää on laava. Joo, eikö tää on ihan kaikessa yksinkertaisuudessaan Hearts. Tämmönen ohje Ravelryn kautta lataasin. Eli ehkä niitäkin tulee joku usein pari, tai sitten ei. En ole vielä yhtään päättänyt, enkä nyt olen päättänyt sen ainoastaan, että niistä stressaa mitenkään älyttömästi. Ja sit joululahjat on enää vähän kesken. Vähän jouduin jossain vaiheessa luovuttamaan ja kun tajusin, että en todellakaan kerkeä tekemään niitä kaikkea, mitä on ajatellut. Ja tosiaan ihailen kyllä esimerkiksi Koukuttaja. Muistan, että hän varmaan jo omassa podcastissaan puhui joskus marraskuun lopulla, että hän on saanut kaikki neulotut joululahjat valmiiksi. Ja tosiaan kyllä ihailen tämmöisiä ihmisiä, ketkä pystyy niin järjestelmällisesti aloittaa niin aikaisin ja tekemään jotenkin niin järkevästi nämä asiat, että ne on sit oikeasti valmiita silloin jo joulukuun alussa. Että sitten on aikaa muulle ehkä leipomiselle, siivoamiselle tai vaan nautiskelulle ihan riippuen siitä, mikä itsellä on tärkeää. Ja nämä on nyt vanhat tossukat, mitkä tässä näytänkin. Eli nämä ei ole nyt ne, mitä on työn alla. Eli nämä on ihan mun omat huovutetut tossut. Eli ihan tämmöiset perus. Meinas lähtee noi mun paperit lentoon. Mä tarvitsee ne ottaa tuolta. Koska sit mä joudun muuten niitä metsästämään tuolta jostain pihalta. Eli nää on ihan tämmöset perustossut. Katoin, että mitä kaikkea sinne tipahti. Ehkäpä mun kynääkin tipahti sinne ja löytyyköhän sitä enää edes tuolta lumeen joukosta. Eli anteeksi. Tämmöset. Nää esittelinkin joskus jossain pari jaksoa sitten ehkä omassa podcastissani. Eli tämmöset, nää on nyt vähän rönttääntyneen näköiset, koska olen pitänyt näitä. Mutta nämä on tämmöset perus huovutetut tossut Huopasesta. Ja näistä tulee siis sellaiset. Näistä. Nämä on pinkit. Eli näistä tulee 3/8 tommoset huopatossut. Näistä on toinen vielä puolessa välissä vasta, että ensimmäinen kokonaan valmis. Ja mä oon tehnyt näitä jonkun verrankin näitä tästä Huopasesta. Ja mulla on aina se ajatus, että kun teen naisille töppösiä, niin mulla on niinku täällä alussa, täällä puikoilla 14 ja 14. Ja sitten täällä kantapään puolella, eli ensimmäisellä ja 4. puikolla on 12 ja 12. Ja sitten joustimet 5-6 kerrosta niillä silmukoilla ja sitten pari kerrosta posotan tossa suoraan. Ja lisään sitten samalla kummallekin ensimmäisellä ja 4. puikolla ne 2 silmukkaa, eli sitten on joka puikolla se 14. On huomannut, että mun mielestä on kiva, että tää
suu voi olla semmonen hiukan, ettei se ole ihan lörpsä sit siinä valmiissakaan työssä. Ja muuten sit tavallaan niinku perussukan ohjeella mennään, eli yhtä paljon kun on silmukoita kantalapussa, niin tulee kerroksia tähän kantalappuun ja niin edespäin. Ja jos se mittakin tuossa sattuu olemaan, niin voisin mitata, että 31 näyttäisi olevan. Mutta yleensä vähän sillä idealla menen, että heitän ensin 60 pesuun ja katon, että kuinka paljon on huopunut. Joskus se on huopunut ihan tarpeeksi eka pesussa. Toisinaan joudun heittää sit toiseen 60 pesuun ja sitten se huopuu vähän lisää. Et tykkään anteeksi. Tykkään itse vähän semmosista jotenkin tömäkämmistä tossuista. Anteeksi kovasti kurkku alkaa jo kutittamaan. Tää on siis tosiaan huopasta. Mut tää on jostain omista arkistoista ja tosiaan hoksasin vastaan, että ei tätä huopasta taidetakaan enää myydä. Novita ei enää myy sitä. Ja siksi ostinkin kokeiluun tätä. En tiedä onko tää vastaavaa. En ole nyt edes katsonut. Tää näyttää vähän samalta. Tää Novitan jokilanka. Nyt on väärinpäin. Ostin tätä 3 kerää, että jos kerkeisin tekemään siitäkin vielä yhdet töppöset, mutta tällä hetkellä kyllä näyttää, että en kerkeä. Ja tässä on Taimitarhan joulukalenterisukka. Oon tässä ihan vaiheessa, eli on useamman vihjeen myöhässä. Ja se on oikeastaan tämän tontun vika. Eli aloin tätä tekemään ja sitten on tosiaan, kun ollaan oltu kipeinä, niin teholle-aika on ollut hiukan vähempi, kun vauva on nukkunut sit huonosti, koska hänelläkin oli jossain vaiheessa aika pahakin nyskä, niin olen joutunut häntä sit hoivaamaan ja hän nukkui aika huonosti sit muutaman päivän ja yön siinä. Mut mun mielestä tää näyttää ihan kivalta ja ehkä mulla on silti toivoa näiden valmistumisessa jouluaattoon mennessä. En oo kauheasti jäljessä, mutta olen kuitenkin. Tai ehkä mä olenkin, mutta koska tää on paksu lanka, niin tavallaan ei sitä kirittävää ole kuitenkaan niin paljon. Tämä yhden vihjeen tekee yleensä aika nopeasti aina. Ja mulla on käytössä tässä onkohan 1 vyöte? Joo, eli Janne-lankaa tällä kertaa. En oo kyllä ihan varma, mulla on varmaan tätä harmaata 150 grammaa, eli 3 kerää, ja punaistakin on 3, eli punainen varmastikin riittää. Mut jää nähtäväksi, että riittääköhän nää 3 kerää sitten näihin 2 sukkaan. Et en tiedä. Sitten vielä olisi tämä mun joulukalenterin avaus. Mä olen saanut kerran fanipostia tämän neulepodcastini ansiosta. Ja sain sitten tämmösen ihanan korukalenterin, missä on kerrosmerkeiksi hyvin kelpaavia tämmösiä ihania kaikkia kuvioita. Ja ajattelin nyt teidän kanssa avata tämän luukun 18. Katsotaanpa mitä sieltä ilmaantuu. Oi sieltä ilmaantui ihana merihevonen. Nyt se vähän tarkentuu tähän. Hänen on nyt vähän vaikea tarkentaa, koska kuvausolosuhteet on nyt sen verran haastavat.
Mutta tämmönen tosi ihana. Siinä on tämmönen pieni timantti tossa ja voi olla, että nämä muutkaan nyt otin nämä muutkin tähän mukaan, mitä on tuolla kalenterista tullut. Näitä silmukkamerkkejä tai kerrosmerkkejä, progress keepereitä. Pistetään se tonne. Täällä on tullut ihan tosi paljon kaikkia ihania. Mut nyt huomaan, että ne nyt ei hirveän hyvin näy, koska täällä on niin huono valaistus. Mut kaikkia pöllöjä ja tähtiä ja koiria, erilaisia koiria ja kaikkia. Ja 2 mulla onkin jo eri töissä kiinni roikkumassa, kertomassa, että missä edistyminen on. Tai missä kohtaa edistytään. Tai missä kohtaa oltiin viimeksi. Ja toi on mun ainut joulukalenteri. Mulla ei ole koskaan suklaajoulukalenteria, kun en ihan tavallista suklaata syö. Mutta tänä vuonna matkin vanhimman lapseni eskarikaverin äidin ideaa Lego-kalenterista. Eli meillä on ollut taskukalenterit monena vuotena semmoset, kun mun täti on joskus meidän lapsille, vanhemmille lapsille ommellut. Ja siinä on sitten tietysti semmoset jotkut 15 kertaa 15 senttiä taskut, mihin mahtuu joka päivälle mihin mahtuu sitten ylläreitä. Ja olen ollut siihen vähän kyllästynyt viime vuosina, koska siinä on hirveän vaikea keksiä mitään. Ja ei haluaisi ostaa mitään ihan turhaa. Ja eikä karkkiakaan joka päivä, varsinkaan arkena, haluaisi sinne laittaa. Ja sit oli jo lapsille vähän pohjustunut, että voi olla, että tonttu ei niitä tänä vuonna tuokkaan, mutta sit ihan viimeisenä iltana, ennen kuin eli marraskuun viimeisenä päivänä, niin tosiaan tai vanhemman lapsen eskarikaverin äiti sanoi, että hän tekee lapsilleen sellaista Lego-joulukalenteria. Ja sit kiinnostuin kanssa siitä, että joo, siinä voisi ollakin ideaa. Ja koska mullakin oli sitten jo hankittuna lapsille sellaiset aika isotkin Lego-jutut, niin pohdin siinä sitten ehkä 5 sekuntia, että uhraanko ne nyt tähän tavallaan joulukalenteriin vai annetaanko ne sitten ihan jouluaattona pakettina. Ja sitten toisaalta mietin, että ehkä siinä on ideaakin, että hekin on aika taitavia rakentamaan niitä Lego-juttuja, että niitä annetaan sitten silleen päivä kerrallaan, niin he saa sitten tehdä silleen rauhassa ja se on sitten aattona valmis. Ja niitä on sitten tullut pussiteltua välillä yötä myötenkin ja siitä on kyllä aika kova homma, vaikka hyvä idea se oli ja olen tyytyväinen, että se tuli toteutettua. Mutta on sitä aika kova homma, kun tulostelee sitten aina niitä päiväkohtaisia sivuja ja yhdistelee oikeat leikot pikkupussukoihin ja niin siinä on jonkun verran hommaa. Mutta se on kyllä hyvä, että netistä löytää sitten tavallaan ne ohjekirjat niin sähköisesti tai pdf, niin saa tulostettua sieltä sitten aina ne sivut, mitä tarvitsee, koska ei tietenkään vitti sitä ohjekirjaa heti eka luukkuun lyödä, ettei tavallaan se salaisuus heti paljastu, että mikä siitä tuleekaan siitä lopulta siitä kokonaisuudesta. Nyt mä en tullut puhuneeksi kauheasti mitään meidän jouluvietosta. Monet neulepodcastajista on kertonut, että mitä heidän joulu pitää sisällään ja miten se vietetään. Ja meilläkin tänä vuonna on sillä vähän erilainen joulu taas. Meillä on hiukan elänyt aina tämä joulu, että välillä olen tehnyt kaikki ruuat itse ja meillä on ollut anopit ja anoppia. Ei siis ole 2 anoppia, vaan anoppia Appiukko-kylässä ja olen tehnyt ruuat ja isomummokin on ollut usein sitten samalla kertaa heidän mukanaan syömässä jouluruokaa sit kun mun vuoro on ollut, tai mutta olen tehnyt ruuat mutta tänä vuonna on ihan kiva, koska tänä vuonna saadaan tavallaan kaikki se niinku lastenserkut koolle ja ollaan sitten Anoppilassa se aaton päivä. Ei me aamua olla, mutta mennään varmaan päivällä ehkä joulurauhan julistuksen jälkeen. Ja sitten käydään siellä syömässä ja sitten tullaan kyllä meille sillä porukalla ja sitten varmaan mun vanhemmat ja siskokin tulee tähän
odottelemaan joulupukkia, koska meillä sit mahtuu olemaan ja sit toisaalta voi hyvin pyytää sit vielä munkin vanhemmat ja tosiaan siskon sit meille, niin se on ihan kiva juttu sitten ja mä saan leipoa, koska tykkään leipoa tosiaan, niin saan leipoa jonkun kivan joulukaakun. Mulla onkin jo paljon ideoita, että mitä meinaa siihen joulukakkuun oikein toteuttaa. Et nyt olen nähnyt paljon olen nähnyt tuolla Facebookissa ja Instagramissa ja joka puolella kuvia, että on paljon nyt käytetty valkoista sokerimassaa ja erilaisia koristeita sit siihen lyöty niitä mitä ei ole kakkukeppejä, kun niitä piparminttu, semmoisia, mitkä on niinku piparminttukarkista tehtyjä semmoisia sauvoja. Miksi niitä sanotaan? Semmoisia ja lahjapaketteja ja poroja ja ehkä muotoilla jotain poroja sinne joukkoon. Katsotaan mitä sitten tulee. Ja savusaunakin saattaa lämmetä ja meillä on suvussa semmoinen kiertävä palju ja jouluksi me saadaan se tänä vuonna. Mutta saa nyt nähdä, että saadaanko me meidän aikatauluun sovitettua sitä savusaunomista ja paljuttelua kauhean mittavasti. Et mulla olisi kyllä se tavoite, että olisi stressitön jouluaatto, eli en sitten enää kohnottaisi aattona yhtään mitään, että saisin kaikki hoidettua, että sitten vaan karsittaisi ylimääräiset, mitä ei kerkeä, niin ei sit kerkeä, ei väkisin yritetä enää aattona niitä sitten tehdä. Ja nyt varmaan monella alkaa joulusiivoukset ja varmaan joku innokas on jo siivonnutkin, mutta itse ainakin nyt alkaa jo vähän miettimään niitä, että olisi kuitenkin kiva joku kaappi siivota, vaikka en tosiaan mitään massiivista siivousta ole tekemässä. Mutta olisi kiva ehkä vähän saada vähän siivottua. Joku vaatehuone on vähän sen näköinen, että se kyllä kaipaisi joka kosketusta, niin jotain sit semmoista. Eli oikein ihanaa joulun odotusta ja joulun aikaa kaikille. Ja jos ette ole vielä katsonut mun podcastia Raisun Lankafarmi, niin tervetuloa kurkkimaan sinnekin. Ja varmaan vielä teen oman yhden jakson ennen joulua, jos vaan ehdin, koska mulla on sinnekin hiukan asiaa. Pistetään jesteriä vähän alemmas, niin ei näytä niin hassulta, kun kädet puuttuu. Viettäkää oikein lämmin ja ihana joulu. Ja ihanaa joulun odotusta. Nyt on viimeinen adventti ja jouluun on 6 yötä.